Eli puhutaan tänään semmoisesta tutusta aiheesta kuin huijarisyndrooma ja näkyväksi tuleminen. Eli se kysymys, mikä meillä aina on se, että osaanko mä sittenkään. Ja onko mä riittävästi. Ja aina jotenkin ajatellaan, että voinko mä tästä aiheesta nyt puhua tai voinko mä tätä asiaa tehdä, että en mä kuitenkaan osaa. Tai odotetaan semmoista täydellistä lopputulosta. Että mä teen sitten vasta, kun mä osaan kaikki asiat tästä tai tiedän kaikki asiat tästä tai olen tehnyt tämän 1000 kertaa, niin sitten vasta mä oon asiantuntija. Ja kiinnitetään huomiota enemmän niihin puutteisiin kuin sit siihen osaamiseen. Että semmoinen lapsenomainen, mikä meillä lapsena monesti on, että sanotaan itsellemme ensimmäistä kertaa, kun pyöräillään, että hienosti meni tai on tosi hyvä. Niin tervetuloa vaan mukaan. Ihan vasta aloiteltiin. Pahoitteluni aikataulu sekoiluista. Joo, ei mitään. Mä ehdin nyt olla vaan hetken, mutta mä kuuntelen vähän aikaa. No niin, joo. Täältä 2 aikavyöhykkeen ongelmia välillä. Aivan. Mutta laitetaan nämä sitten näkyville muuallekin. Mutta tästä aiheesta varmasti voisi puhua vaikka joka päivä, koska uskon, että se koskee aika usein meitä, varsinkin koulutettuja naisia. Ja semmoinen ajatus, että mitä vielä pitäisi seuraavaksi osata, että pystyn tulemaan esiin. Ja se liittyy siihen esille tulemiseen ja näkyväksi tulemiseen myöskin, että voinko mä niinku näyttäytyä vaikka somessa tämän asian asiantuntijana, vaikka enhän mä niinku tiedä tästä kaikkea. Tehdään ihan ensin semmoinen lyhyt puhistumisharjoitus tähän alkuun. Voit laittaa silmät kiinni ja laskea hartiat alas. Vaikka et muuta tänään kerkeisi itsesi ja hyvinvointis eteen tekemään, niin olkoon tämä se hetki. Alat syventämään sitä omaa hengitystä. Nyt ei ole kiire mihinkään. Just tässä hetkessä. Sä ehdit kyllä hengittää. Nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Lasket hartioita. Hyvä ryhti. Rentoutat kasvot, kasvojen lihakset, silmätkin. Sisäänhengityksellä kuvittelet, että hengität sisään puhdasta ilmaa, terveyttä. Ja kun hengität ulos, niin puhallat ulos kaikki myrkyt, kiireen tunnun, stressin, suorittamisen, rahahuolet, ahdistuksen tunteet. Laske ne pois. Jätät siihen maahan tai lattialle. Ja hengität sisään, otat vastaan rakkautta, valoa, terveyttä, hyviä ajatuksia itsestä, onnistumisen kokemuksia. Ja kun hengität ulos, päästä kehosta irti, jokaisesta solusta päästät irti. Kaiken sen negatiivisuuden, negatiiviset ajatukset itsestäsi. Kaikki tapahtumat, mitkä on sua satuttanut. Sanomiset. Teen näin muutaman kertaa. Kaikessa rauhassa. Hengität puhdasta ilmaa sisään. Ja ulos hengityksellä. Ihan kuin puhdistasit kuonaa sisältäsi, mielestä, ajatuksista, kehosta. Jätät ne vaan siihen. Älä kanna niitä enää mukana. Sydämen tasolla ajattelet itseäsi, omaa elämääsi, itseäsi naisena, äitinä,
ammattilaisena. Miten olet hyvä juuri noin. Olet ihan riittävä. Olet rakastettu ja arvokas. Hengitä vielä kerran nenän kautta sisään ja puhalla ulos suun kautta oikein voimalla. Ja voit avata silmät. Toivottavasti tästä oli hetken apua tähän hetkeen ja tähän päivään. Siihen ajatukset kaikki järjestyy ja sinä olet tarpeeksi. No, sitten tähän viikon aiheeseen, eli se huijarisyndrooma, mikä meillä varmasti kaikilla on. Niin se ei katoa sillä, että sä tiedostat sen, että mulla on huijarisyndrooma, vaan sä tarvitset siihen sellaista kokemuksellista työtä, kokeilla erilaisia asioita, nähdä tuloksia. Sä voit harjoitella läsnäoloa. Myös ääneen lausumista itsellesi vaikka peilin edessä. Ja kehon ja mielen kautta tapahtuvaa sisäistä vahvistumista, vaikka just mitä äsken tehtiin. Että tässä tänään mennään aika pintaraapasulla tähän, mutta jos teillä on mahdollisuus tehdä harjoituksia päivittäin, niin tehkää niin paljon kuin pystytte. Tässä ajassa tarvitaan sellaista itsensä vahvistamista sisältäpäin. No sitten se semmoinen sisäinen kriitikko tai sisäinen mentori, kummanko sä annat asuttaa siellä sun sisälläsi. Eli puhutko sä itsellesi kriittisesti vai lempeästi? Tästä oli äsken puhetta Ninankin kanssa. Miten me ajatellaan itsestä. Tarkkaile, millaisia asioita olet itsellesi lähipäivinä sanonut. Kuulostaako näistä mikään tutulta? Miksi mä en jaksa mitään? Miksi mä tolleen teen? Tai mikä tässäkin on niin vaikeaa mulle? Tai en pystynyt taaskaan lähtemään lenkille tai ottamaan kontaktia uuteen asiakkaaseen tai syömään terveellisesti. Vai puhutko sä itsellesi ikään kuin mentoroiden, että mitähän kivaa tänään tapahtuu? Se voi tuntua teennäiseltä aluksi, semmoiselta positiiviselta hömpältä, mutta sitten kun sen niin kuin ymmärtää sen muutoksen, mikä siinä on mahdollisuus siinä, kun aamulla ajattelee, että tänään voi olla ihan hyväkin päivä. Tai sitten voi ajatella niin, jos pelottaa vaikka se uusiin ihmisiin kontaktointi tai vaikka uusiin asiakkaisiin tutustuminen, niin sitten voi ajatella niin päin, että tuolla on paljon ihmisiä, jotka haluaa työskennellä just mun kanssa. Eikä niin päin, että miksi mä nyt vaivaan tai mä en ole vielä tarpeeksi hyvä tässä. Tai sitten voi ajatella silleen, jos on jotain haasteellisia asioita, että itse asiassa on ihan kiva tehdä uusia jännittäviäkin asioita, koska opin koko ajan lisää. Mutta sitä voi tarkkailla itsessään, että onko sisällä se ainainen kriitikko vai haluaako sinne laittaa semmoisen mentorin, joka... Tai voit ajatella, että mitä se mentori mulle sanoisi tässä tilanteessa, kun mä rupean itteeni soimaamaan ja kritisoimaan. Koska sehän me osataan ainakin suomalaiset tosi hyvin, että aina löytyisi kritiikki. Vaikka voittaisit maailmanmestaruuden jossain, niin aina löytyy joku, joka sanoo, että niin, mutta tässä olikin tämmöinen juttu. Tai aina tulee se niin vastavoima sieltä. Niin kumpaako ääntä sä lähdet niin kuuntelemaan? Ja tässä on se voima, että se sisäinen puhe vahvistaa sitä, mitä uskomme itsestämme. Eli mitä enemmän me aletaan uskoa siihen, että tänään on ihan hyvä päivä ja mulle kyllä löytyy niitä ihmisiä ympärille, jotka mua voi auttaa, niin sitten niitä alkaa löytyä. Tai me aletaan nähdä niitä mahdollisuuksia. Sä alat puhua ääneen niitä asioita.
Ja mä laitoin tähän, tämä on varmaan vähän suttunenkin kuva, mutta screenshotin, onko tämä nyt 3 vuoden takaa. Mä kerron esimerkinomaisesti, koska minä en ole mikään mestari tässä huijari syndrooma-aiheessa, että on sen kanssa itsekin taistellut tai taistelen varmasti loppuelämäni. Mutta niin kuin se ajatus siitä, että tämä on 3 vuoden takaa kuva tilanteesta, jossa mun asiakas voitti niin kuin vuoden asiakaspalkinnon tämmöisessä kulttuurimanageroinnin kilpailussa, missä vuosittain palkitaan vaikka vuoden asiakas tai vuoden. Siellä palkittiin muun muassa myös Tuure Kilpeläinen ja Kaihon Karavaani tässä samassa tapahtumassa. En muista, mikä se heidän vuoden teema oli, mutta tämmöinen niin kulttuurialan palkinto. Niin mun asiakas, joka oli sairaala, niin voitti tämän palkinnon, vuoden asiakaspalkinto. Ja mä en halunnut julkaista tätä kuvaa missään, koska mulla oli ruma tukka tässä kuvassa. Mun siis isä oli haudattu 3 päivää ennen tätä palkinnon vastaanottamista, mutta mä keskityin vain siihen, että mä näytän tosi humpsuselta ja mulla on vaatteetkin ihan miten sattuu. Ja mä jotenkin katsoin tätä kuvaa ja mä oon ihan järkyttävän näköinen, niin mä en julkaissut sitä missään. Siis voitte kuvitella, miten hölmöltä se tuntuu nyt niin kuin jälkeenpäin, mutta tämmöinen se oli se konkreettinen tilanne. Ja sitten mä ajattelen itteeni nyt niin kuin sillä myötätunnolla ja ajatuksella, että Herra Jumala, että mun isä on kuollut kuukautta aikaisemmin ja mä oon just haudannut hänet ja silti mä oon voittanut tämmöisen palkinnon ja mä oon ollut aloittamassa just projektia sillä sairaalassa syöpäpotilaiden kanssa. Että nämä on niin ihan hulluja saavutuksia, niin minä murehin jotain tukkatyyliä tai vaatteita niin kuin jossain kuvassa. Niin no en tiedä, herääkö tästä ajatuksia, mutta tämä on niin tämmöinen ehkä muistutus tämä kuva itselle, että aina ei ole mennyt ihan putkeen nämä ajatukset, että sen myötätunnon kautta lähestyä sitä omaa elämää myöskin. Ja toi kuva, mikä tuossa on, toi nainen, joka kantaa sitä nykyhetkeen, niin se oli ehkä toi äskeisen harjoituksen tarkoitus, että kannat mukana vaan sen nykyhetken, niin se on kevyempi kantaa se koko teidän lasti. Herääkö tästä ajatuksia? Tai tuttuuden tunnetta tai jotain semmoista, mitä haluatte jakaa? Ei ole pakko jakaa tässä kohti. No sit voitte ottaa siihen paperia ja kynää, jos teillä on lähellä tai kännykkä muistio. Ensin kirjoitetaan 5 semmoista asiaa, jotka sä oot tehnyt hyvin. Sä saat 2 minuuttia aikaa. Mä kirjoitan täällä samalla kanssa. Ne voi olla ihan minkälaisia asioita tahansa. Ei tarvitse liittyä työhön millään tavalla. Se voi olla vaikka, mä tein eilen lettuja. Niitä mä osaan tehdä aina tosi hölmö esimerkki taas. Mutta saatte kuvan siitä, että se voi olla jotain semmoista, mistä te olette ylpeitä. Tai se voi olla ihan työasia. Se voi olla perheasia, lasten kanssa tehtävä asia. Henkinen juttu tai materialistinen juttu. Asia tai saavutus.
Sitten seuraavaksi, kun te olette saaneet ne 5 asiaa, se 5. olikin vaikea keksiä, niin millaisia ominaisuuksia se on sinussa vaatinut, tai mikä on mahdollistanut semmoisen hyvän saavutuksen tai teon? Voitte kirjoittaa kaikista tai jostain tietystä, jos teillä on joku yksi juttu siellä, niin minkälaisia ominaisuuksia sulla on semmoisia, että se on mahdollistanut? Vaikka rauhallisuus tai periksi antamattomuus tai mitä sussa on sellaista, että se on onnistunut? Että se ei ihan jokanaiselta onnistu. Tai jos onnistuukin, niin silti. Minkälaisia ominaisuuksia sussa on? Minkälaisia hyviä puolia? Sä voit jatkaa tätä listaa. Miettiä, että mikä se on se sun piirre tai ominaisuus, minkä avulla tämmöisiä asioita voi saavuttaa tai tehdä. Jos siellä on vaikka valokuvanäyttely, niin mitä sussa on sellaista, mikä on, minkälainen ominaisuus on auttanut tässä tai mahdollistanut sen? Jos on valokuvanäyttely, niin tietysti sulla pitää olla visuaalista silmää ja sitten paineen kestoa, että pystyy kestämään vaikka kritiikin tai sen miettimään, että minkälaisia kuvia sinne valitaan. Paineensietokykyä. Sitten järjestelykykyähän siinä pitää olla hirveästi. Ja sitten pitää olla sellaista kykyä tulla esille tai uskallusta. Uskallusta se vaatii ainakin, taiteellisuutta. Sitten se vaatii vähän semmoista järjestelykyvyn lisäksi vähän semmoista taloustaitoa ja budjetointia. Aika moniakin asioita. Millaisia ominaisuuksia sussa on, että se on ollut mahdollista. Tämä tämmöisenä esimerkkinä. Jollekin toisille se voisi olla ihan täys mahdottomuus, mutta sulta se sujuu niin kuin suht helposti. Ja suurin osa ei todennäköisesti koskaan toteuta sellaista, koska se tuntuu liian vaikealta. Oletteko valmiita? Joo. Haluatteko jakaa? Herättekö jotain minkälaisia ajatuksia? No mä voin vaikka täältä jotain, mitä nyt on tässä ehkä lähiaikoina, ja yksi vähän suurempi. No Mutta niin. yksi todella suurempi ehkä lasten kasvatus. Mä koen, että mä oon onnistunut siinä, koska läsnäolon taito, empatia ja rakkaus. Oi. Sitten opinnäytetyön tekeminen pari vuotta sitten oli keskittymiskykyä ja luottamusta, että kaikki menee oikein. Sitten tuossa kävin pari viikkoa sitten vanhassa työpaikassa tekemässä yhden sijaisuuden, eli 5 vuoden jälkeen kävin ottamassa päiväkodissa ryhmäkuvat. Ja tarvitsen siihen läsnäoloa, empatia, huumoria ja kohtaamistaitoa. Ja
aika harvoin tulee palautteita päiväkodista, mutta nyt sain palautteen sieltä päiväkodin johtajalta, että monien suusta kuultuna oli taitava kuvaaja ja tuli lasten kanssa hyvin toimeen, että suuret kiitokset hänelle. Voi Että vitsi, meni niin nyt kuin ihan, on, nyt on kyllä ihanaa kuulla. että se meni ihan nappiin. Selkärangasta vaan otit tauon jälkeen. Joo, kyllä. Sitten vedin tuossa Vedic Art-kurssin ensimmäiseni kanssa muutama viikko sitten. Sain siitä hyvää palautetta. Se vaatii myös luottamusta ja uskallusta ja taitoa ohjaamiseen ja järjestelykykyä. Mulla on aika moneen tullut luottamus, että mä oon alkanut luottaa, että asiat menee. Se on iso asia, Mm. koska jos ei sitä ole, niin sitä estää itseään aika paljon. Joo. Haluatko vielä jakaa? Ei, tässä oikeastaan oli. Aika isoja asioita tapahtuu. Ja sitten sitä miettii, että eihän mennä nyt mitään ole tässä jotain pientä puuhastelua. Niin, mitä oikeastaan on tapahtunut, mutta jotain pientä. Jotain pientä isoa. Mm. Tämmöinen oikeastaan avaa sen, että itse asiassa koko ajan tapahtuu aika isoja asioita, mutta niitä ei välttämättä sitten huomaa. No joo, itse asiassa tästä tuli mieleen, että kun mä olen ollut yhteydessä sinne yhteen osuuskuntaan, että liittyisin. Ja sitten kun mä olen laittanut sen, vähän kertonut itsestäni ja sitten linkkasin sen mun ton sivut ja sitten soiteltiin sen tyypin kanssa, niin sitten sanoi, että mitä, että onko se joku 70-vuotias tai jotain, kun sä oot tehnyt niin paljon? No en mä nyt ihan vielä. Ihan vielä. Paljon kun tekee, niin kerkee tehdä Niin. erilaisia Vaikka asioita. itsestä tuntui, että en mä nyt mitään oikein tehnyt enkä mitään saanut aikaiseksi. Niin sitten se oli hauska, kun joku sanoi, että onko se joku 70, kun sä oot ehtinyt tekemään niin paljon. No mieti sitä nyt tässä. Vähän niin kuin sulattelet sitä sun osaamista ja taitoja, että onhan sillä paljon kaikkea. Kiitos kun jaoit. Mäkin ihan mietin tässä, että on siinä paljon kaikkea. No, mä nyt laitan tähän väliin tämmöisen taustaa, että mistä se huijarisyndrooma meille sitten tulee. Niin se tulee siitä tietysti sitä häpeän tunteesta, että niin kuin epäonnistumisen pelosta ja se semmoinen täydellisyyden tavoittelu ja luulo, että muut osaa paremmin jotakin. Että mitä mä nyt tässä niin kuin teen, koska muut osaa paremmin tai he osaa paremmin artikuloida sen ehkä tai esittää. Tai minun täytyy osata joku asia täydellisesti ennen kuin voi olla sen asiantuntija. Mutta se ehkä lohduttaa teitä, että sä epäonnistut joskus varmasti. Ihan varmasti tulet epäonnistumaan. Et voi aina onnistua kaikessa. Ja et sä tule koskaan olemaan täydellinen. Ja varmasti löytyy aina myös sinua taitavampia ihmisiä. Silti sä oot riittävä tollasena. Mä tähänkin kerron sellaisen esimerkin, että kuvittele tilanne, että sä oot juhlissa, missä on sulle uusia ihmisiä. Ja sä tutustut johonkin ihmiseen ja sä kysyt siltä, että mitä sä teet. Jos se ihminen kertoo sulle vaikka, että joo, että mä oon mitäs mä nyt keksisin, mä vaikka oon tosi hyvä suunnittelemaan erilaisia projekteja, vaikka terveydenhuollon parissa. Ja mä teen projekteja, että ne terveydenhuollon prosessit sujuisi paremmin ja olisi kustannustehokkaampia ja mä oon tehnyt sitä 15 vuotta. Niin kyseenalaistatko sä sitä, mitä se kertoo sulle? Tai rupeatko sä kyselemään siltä, että niin, mutta osaatko sä varmasti? Tai missä sä oot niin okei. Tai no voithan se kysyä, että missä sä oot opiskellut tuommoista. Tai rupeatko sä niin epäilemään sitä, että et sä varmaan ole kyllä kovin hyvä siinä. Tai miten mukaan 15 vuotta. Mutta tälleenhän me puhutaan itsellemme. Että me ei niin kuin ikään kuin uskalleta tulla esille sen osaamisen kanssa.
kun me ajatellaan, että multa puuttuu vielä jotakin, niin mä en voi tulla esille tämän asian kanssa. Esimerkiksi tuolla somessa. Tai vähän niin kuin vähätellään sitä, että pystynkö mä nyt esittäytymään tässä niin kuin jonkun asiantuntijana, ettei vaan joku tule sieltä sivusta huutelemaan, että niin, mutta kun mä oon tehnyt tätä 2 vuotta enemmän kuin sinä, niin mä oon niin kuin parempi. Ei semmoista tapahdu. Te itse niin kuin määrittelette sen, että miten te itsenne esittelette ja artikuloitte sen oman osaamisenne. Ja tuo juhlaesimerkki on semmoinen, että kaikki uskoo sua 100%. Vaikka sä menisit sanomaan, että mä oon esiintynyt Michael Jacksonin kanssa 90-luvulla tanssiesityksessä, niin kukaan ei tule kyseenalaista. Kaikki on vaan silleen, ai vähän hienoa. Vaikka sä valehtelisit niin mennen tulle. Niin kyllä ihmiset luottaa suhun ja siihen sun osaamiseen. Mutta sun pitää itse luottaa siihen ja itse niin tietää se, mitä sä osaat ja mitä sä niin tarjoat. Ja tässä on se ero. Totta kai on aina skeptisiä ihmisiä ja kyynisiä ihmisiä, mutta sun ei tarvitse niistä välittää. No kun välität niistä, ketkä niin haluaa auttaa sua ja haluaa olla sun kanssa tekemisissä. Ne kyllä uskoo sua, jos sä sanot, että mä oon tässä muuten tosi hyvä. Toki sitä pitää niin kuin myös harjoitella. Mä tämmöisen saavutukset harjoituksen teille teettäisin. Voitte tehdä tämän oikeastaan kotitehtävänä. Sä voit tehdä tämän Canvalla tai vaikka tai jollakin. Tai sitten sä voit tehdä ihan vaan paperille, mihinkä sä laitat kuvia ja kynäimillä kirjoitat. Tai miten haluatkin tehdä. Mä näytän sulle esimerkin seuraavaksi. Teet itsestäsi semmoisen niin kuin huoneentaulun liittyen tuohon äskeisenkin harjoitukseen, että mitä sä oot tehnyt hyvin. Valitset 20 asiaa. Tässä on esimerkki omastani. Tämä on 2 vuotta vanha jo varmaankin. Mutta tässä on niin kuin, onko tässä 20? 20 asiaa, mitä sä oot saavuttanut tähän mennessä. Siellä, jos Niinalla oli se 70-vuotias, niin 1 per 5 vuotta, tai miten se nyt sanotaan. Semmoisia teille merkityksellisiä asioita. Niin, laitat siihen. Tämä on tehty Canvalla, tämmöinen ihan vaan kuvakollaasi. Mä etsin mun valokuva-arkistoista kuvia, mitkä vois olla semmoisia itselle merkityksellisiä etappeja tai hetkiä. Mä voin vielä selittää tämän ääneen. Tämä nyt ei ole itsekehua, vaan semmoista, että millä ajatuksella tämä on rakennettu. Että mitkä voisi olla semmoisia, että kun aina unohtaa sen, että niin kuin sanoit, että tuntuu, että mitä ei ole saanut aikaa, mutta oikeasti on tapahtunut asia. Ja tätä voi käyttää sitten myöskin, kun puhuu itsestään, vaikka esittelee somessa tai jossain muualla tai asiakastapaamisessa tai muualla, niin voi nostaa niitä esille. Tässä ekana mä nostin tämmöisen, että no oonhan mä podcastinkin tehnyt, itse asiassa 2, mutta niin kuin, se oli tämmöinen 1, mikä liittyy sitten viestintään. Että semmoistakin rupesin vaan tekemään. No Art of Silence on mun oma konsepti, mikä yhdistelee läsnäolotaitoja ja taidemenetelmiä. Ja senkin mä nostin tänne, että se on tekijäoikeus suojattu tai tämmöinen rekisteröity konsepti. Sitten täällä on tämmöinen meditaatiokuva. Mä oon saanut initiaatio intialaiselta henkiseltä mestarilta Intiassa. Ja saanut sitä kautta tämän nimen Maa Shambhavi. Ja se on ollut mulle aika tärkeä asia johdatuksena tässä elämässä. Sitten täällä on myöskin valokuvanäyttely. Kun oli äsken puhetta valokuvanäyttelystä, niin kun täytin 40 vuotta, niin pystytin ensimmäisen oman valokuvanäyttelyn ja se kiersi muutamissa paikoissa ja pääsi ihan lehteen ja muualle, niin se oli mulle tärkeä asia. Sitten täällä on tämmöinen nainen, joka seikkailee yksin Intiassa. Se on ollut myöskin semmoinen voitto rohkeudelle. Sitten täällä on sairaalavasta tämmöinen taidetyöryhmässä mukana ja kehittänyt soteen näitä tämmöisiä taidelähtöisiä menetelmiä. Niin Sairaalava osallistuvan taiteen suunnitelma oli yksi tämmöinen iso juttu.
Ja sitten taiteen edistämiskeskukselta olin läänintaiteilijana ja 5 vuotta. Ja sinä aikana kehitettiin sitä kulttuurihyvinvointia. Täällä en ehkä näitä enempää luettele, mutta täällä on kuitenkin tämmöisiä esimerkkejä. On taidejoogatuotteita ja on tanssin keskuksella työskentelyä, niin sitten on tietysti siellä se oma perhe ja oma tärkeä poika. Tämmöinen niin kuin muisteluhetki, että mitä tässä nyt oikeasti on tapahtunut. 20 asiaa, mitä voisi pitää semmoisena merkityksellisenä asiana. Herääkö tästä kysymyksiä tästä tehtävästä? Oikein selkeä ja ihana. Joo. Teetään itselle semmoisena niin kuin vahvistamisharjoituksena. Ja saa koristella, saa käyttää, just, jos tykkää visuaalisuudesta, niin kauniita kuvia ja vähän miettiä sitä omaa tekemistä siltä kannalta, että mitä hyvää on syntynyt. No sit saa lisää vielä kotiläksyä tässä kaiken muun päälle. Mä itse tykkään siitä, että on semmoisia harjoituksia, mitä silloin tällöin tekee, mitkä on mahdollisia tehdä ja helppoa. Että ei ole aina semmoisia liian haastavia. Tässä on tämmöinen epätäydellinen teko. Eli tee viikon aikana 1 asia tahallaan keskeneräisesti. Esim. Julkaise postaus ilman pitkää editointia. Tai valitse joku epätäydellinen kuva johonkin juttuun. Tai lähetä uudelle asiakkaalle viesti ilman liian pitkää miettimistä. Just niin kuin vaikka yhteistyökumppanille, että hei, että olen Pauliina ja minua kiinnostaisi työskennellä teidän kanssa ja mulla on tämmöinen ja tämmöinen tausta ja sitten vaan lähettää ja katsoo mitä tapahtuu. Tai just tämmöinen yhteistyöehdotus extempore, että vaikka Facebookin kautta tai LinkedInin kautta tai Instagramin kautta vaan laittaa jonkun, että hei mä tykkään sun sisällöistä, että voitaisiko tehdä jotain yhdessä. Niin kokeilee viikon aikana tehdä tämmöistä. Mitä sitä seuraa? Tai just se 1 postaus sinne someen ilman semmoista pitkää miestimistä, että voiko näin sanoa. Tai mä pistin tähän tahallaan tämmöisen pikselöityneen kuvan. Mä ajattelin, että ei se haittaa. Ketä se haittaa, että siinä on tämmöinen. Että tällä ajatuksella mennään. Mitä enemmän sä toimit sen uuden ajatuksen kanssa, niin sitä enemmän sitä rupeaa tapahtumaan todellisuudessa niitä muutoksia. Ja sitten kun silloin alkaa niitä muutoksia tapahtua, niin sitten sä alat saamaan sitä palautetta sieltä ympäristöstä, että hei, tämähän toimii tai tämä ei toimi. Ja sitten muokkaat sen mukaan sitten sitä toimintaa. Sitten sä huomaat, että hei, että tämmöinenhän musta on tulossa. Tästä on niin monta esimerkkiä, kun ihmiset on lähtenyt vaikka postaamaan itsestään asiantuntijana someen. Niin kuin ihan semmoista asiaa, mistä tietääkin paljon. Alkaa vaan kertoa niitä ääneen, niin sitten ihmiset alkaa uskoa sinua ja tietää. Mäkin sain viime viikolla viesti yhdestä koulutusorganisaatiosta, että hei, huomattiin Instassa se sun sairaalan julkaisu, että voisitko kertoa, että mistä sinne tuli rahoitus ja mitä kautta siihen saatiin taiteilijat ja niin kuin tämmöistä. Sitten se on sillä, että no niin, että se niin kuin tavallaan se toiminta, että jos mä olisin vaan ajatellut, että en mä voi tämmöistä julkaista, kun tämä on nyt niin kuin tämmöistä, mitenköhän se nyt voisi ajatella, että tämä ei liity tähän mun profiiliin tai tähän mun somebrändiin tai johonkin, tai että lähtee liikaa miettimään, niin sitten se niin kuin menee ihan harhaan. Mutta sitten kun alkaa vaan toimia sen mukaan, että hei, tämmöistä mä haluaisin lisää, mä alan tehdä tämmöistä lisää, katsotaan mitä tapahtuu, sitä palautetta alkaa tulla, niin sitten se alkaa tavallaan se uskomus, että kuka minusta on tulossa, niin se alkaa vahvistua. Kuulostaako tämä niin kuin mahdolliselta? Kyllä varmaan. Epäilyttääkö siinä joku Epätäydellinen teko on kyllä aika rajua? rajua. Voisiko se olla joku viesti vaikka semmoinen, missä ei ole niin kuin suurta menettämistä, ei tarvitse heti laittaa Suomen presidentille, mutta niin kuin Niin, joku niin, semmoinen vaan, että hei, tai vaikka laittaa jollakin jolla hyvät sisällöt, niin pistää vaikka, että hei, että sulla on kivoja kuvia, että tein itsekin tämmöistä, että verkostoidutaanko. Että sen ei tarvitse olla sen
kummempi. Tämmöinen niin kuin esimerkki kevyestä yrittämisestä. Sitten voi yllättyä siitä. Yhdelle asiakkaalle tulee silleen, että sillä tulee nykyään asiakkaita ihan niin kuin pelkkien somejulkaisujen perusteella. Se ei voinut vuosi sitten vielä uskoa, että se on mahdollista. Oho. Se vaan alkoi postailemaan sitä omaa asiaa ja niitä sisältöjä sinne. Niin kuin ihan epätäydellisinä ja missä sillä on maha kurtussa ja siis tiedätkö semmoista ajattelua, että ei tämmöistä voi julkaista, kun tämä on tämmöinen niin kuin due-meininki tässä, mutta sitten se alkoikin saada niin kuin... Sitten se alkoi saada myös niitä ihmettelyä, että mitä sulla on tapahtunut, että sä oot tosi hyvin esillä ja muuta. Niin se on aina ilo kuulla sitten näitä tämmöisiä. Ja sitten niin kuin minäkin opettelen tätä koko ajan. Mullakin on semmoisia heikkoja hetkiä, että mä en uskalla julkaista mitään, kun mä en vaan jaksa tai mä ajattelen, että ei tässä ole mitään järkeä. Mutta se, miten sä itsestä puhut ja miten sä itsestä ajattelet, niin sulla on se mahdollisuus muuttaa sit sitä lopputulosta. Mutta tähän vielä, jos tulee jotakin kommenttia, niin mielellään otan vastaan. Auttako tämä yhtään? No joo, kyllä tämä pistää ajattelemaan tämä just nämä keskeneräiset julkaisut tai tämmöiset, että sitä vaan sit niin kuin vaan laittaisi niin kuin vaan niitä ajatuksia. Mä huomaan, että toiset pystyy kauhean, tai niin kuin, mun täytyy tosi paljon miettiä, että mitä mä kirjoitan. Mieluummin mä laittaisin vaan kuvia, ehkä jonkun rivin.